tänä päivänä kello 15.10, aika tarkkaan, tulee 40 vuotta siitä, kun vaimoni kanssa seisoimme Ylivieskan maistraatin tuomarin edessä. Kaksi todistajaa oli läsnä, todistajat olivat sieltä maistraatin toimihenkilöitä. Ja tuo tuomari kysyi minulta, että tahdotko sinä, Esa Antero Pikkumäki, rakastaa tuota naista, joka seisoo sinun rinnallasi. Ja minähän sanoin, että tahdon, ihan aina kunnes kuolema meidät erottaa. Ja tuo nuori nainen, kaunis nuori nainen, häneltä kysytään samaa kysymys, tahdotko rakastaa, kunnes kuolema erottaa. Ja hänkin vastasi, tahdon. Tätä rakkautta nyt on kestänyt tänä päivänä kello 15.10, 40 vuotta. Koko äikkiään siitä meidän tutustumisesta on aikaa melkein 42 vuotta sitten näimme ensimmäisen kerran toisemme. Tuossa aamusella keskustelin vaimoni kanssa ja asiasta ja totesimme, että elämä on pitänyt meitä hyvin. Me halusimme antaa kiitoksen hyvästä elämästä Jumalalle. Aamusella tässä kahvikupposen ääressä luin myöskin Raamatusta laulujen laulua, eli sitä kirjaa, joka aikaisemmin oli nimettynä Korkea veisu nimellä. Sieltä löytyy pari jaetta, jotka haluaisin tähän tämän päivän kunniaksi lukea. Ensimmäinen oli tämä. Rakkaani, kaikki sinussa on kaunista, sinä olet täydellinen. No, heti huomaa, että tuo laulujen laulun kirjoittaja oli aivan läpeensä rakastunut. Hänen silmänsäkin olivat rakastuneet. Nimittäin onhan se totta, että näissä 40 vuoden aikana alkaa pikkuhiljaa huomata, että ei se aviopuoliso ihan täydellinen ole. Mutta rakkaus onkin suurinta juuri silloin, kun rakastaa ihmistä, joka ei ole täydellinen. Hyväksyy toisen ihmisen epätäydellisenä ja silti haluaa rakastaa. Meillä tämä on ilmeisesti toiminut. Toinen jae oli tällainen. Miten ihanaa on sinun rakkautesi, rakkaani valittuni? Mitä on sinun rakkautesi rinnalla viin? Jokainen ihminen tarvitsee rakkautta. Se on ihan niitä ihmisen perustarpeita. Ja yksi avioliiton tarkoitus onkin se, että siellä avioliitossa saisi kokea epätäydellisenä ihmisenä olevansa rakastettu. Jopa niin rakastettu, että se kumppani välillä luulee näkevänsä täydellisen ihmisen. Kun katselee sitten rakastavien silmien lävitse. Kiitos Jumalalle, kiitos vaimolleni Marulle näistä vuosista. Nämä ovat hienoja vuosia. Kumpa näitä vuosia vielä jatkuisi, edes toiset 40. Ei muuta kuin mukavaa juhlapäivää. Moi.